Remo täällä, tää on matkamestaruutuelta 19. Ja nyt te näette tossa mustan ruudun, tai siis tän logoruudun tähän heti alkuun, koska tää tulee olemaan hyvin erilainen episodi, pitää selittää tähän heti alkuun. Te ootte paremmin kärryillä, jos te olitte kattonut noin kaksi edellistä, tai no okei, edellisen gameplay-videon tosta Amateur Cup 2/2, jossa mä mainitsin siitä, että mä erehdyin pelaamaan yhden divaripeliä, se oli tän videon ensimmäinen matsi, mikä piti olla se. Joten mennään kohta siihen sen pelin koosteeseen. Kokoonpano on siinä siis sama kuin mitä edellisessä Matkamestaruuteen sarjan episodissa. Ja sitten noin kaksi muuta peliä. Mä nauhoitin ne. Ja mun perustaidoilla, mitä mulle on videon tekijänä suotu, niin kävi niin, että niistä ei kommentaariota löytynyt. Elikkä jälkikommentaariona mä koitan jotain säätää niistä, kunhan mä ensin pääsen editoimaan niitä tossa kotvasen kuluttua, joka tuon ne sitten läpitte ja sitten pistän siihen jotain päälle. Elikkä hyvin erilaista materiaalia nyt tältä erää. Voidaan sitten katsella, mitä tästä nyt sitten tuleekaan. Mutta nyt siis siihen ensimmäiseen kolmosdivarin matsiin ja sitten ne kaksi muuta. Elikkä tää on kolmen pelin episodi ja ne kaksi muuta sitten katsotaan jälkikommentaariona. Se siitä. Kas niin? Mhm. Great one, 139, greatest army. Woohoo. Bostonin kaikkee, sillä on joku Shea Weber. 0-0-0 rekordi. Mitäs tää nyt alkaa jäähyilee tää äijä? Toinen jäähyy on ekaa 5 minuuttia sille Seabrookin boksi. Juula. Tää on taas tämmönen vähän kovempi äijä. Ei tää nyt, en mä nyt tiedä, että onko tää niinku mitenkään hullun skilli, mutta siis ainakin semmonen, joka osaa puolustaa ja pelaa fiksua peliin. No niin, maali siitä. Ei tukka. Mitä? Vedä sieltä jo. Oi, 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 oi. Ei tossa ole mitään järkeä tossa Darlingin pelaamisessa enää. Tää on niin hyvä puolustaa, et ei kyllä yllätä yhtään, että on 0-0. Okei, yllättää, sillä oli niin monta hyvää paikkaa, mitkä mä annoin sille suoraan maalivahden. Vitsi Raili, hyvä peli oli. Eikä. Oi, oi, Kessler pamauttaa lämärin sisään ja kättä menee kypärän läpi. Hirvee paine. Eikä, ei oo totta. Nyt on kyllä paha paikka. Ohjaus. Vähän aavistelin sitä, nyt oli kyllä aika väsynyttä porukkaa kentällä. Mietin, että miten tämmönen ovela äijä voisi saada ovelan maalin, niin no eihän sitä ovelampaa kai tuo kuin ohjaus. Jos se äijä ties, että noin tulisi käymään, niin siinähän se ohjaus sitten onkin. Lätyylä vielä siitä. Toi koivu on kyllä vähän hidas. No joo. Nyt kyllä menin vähän ylireagoimaan ja menin sinne maalin taakse karvaamaan. Ei niin saa tässä pelissä tehdä. Pitää olla siellä maalin edessä kykkiä koko ajan kun puolustaa. Niin tätä peliä pelataan. Ja tappio asemasta kolmalle. Nyt ne viimeiset rippeet sieltä. Mikä yritys löytyy, en mä tiedä. Hei, please, mene nyt sinne. Ei kun se näyttää, että se ei ole maali. Ei kun on. Okei, okay, kiva. Okei, okay, ei siinä mitään. Kaksi sitten. Miksei se tullut sieltä maaliin, mutta okei. Okay. Perusjutut jatkuu täällä. Ei jäähyy tosta. Hei, lisää tolppia. Tästä tulee hyvää koostetta. Nyt menet sinne maalin eteen, ennen kuin sä päästät lisää maaleja. Hei, taas tolppa!
Menis nyt joskus. Kattokaa nyt. Kohti iskeytyy kiekko maaliin. Tää on kyllä ovella ja tää on vetee nollakulmista ja kaikkee hauskaa. Siis näettekö niin, miten ovella tää ei ole? Ei ehkä teknisesti kaikista skillei, mutta kun siis... Miten voitetaan pelejä, niin se taito vaan löytyy sieltä. Jatkoajasta tulee kyllä ihan hirveä. En mä tiedä, kestäks mä. On niin kauheeta. Hei, onks tää niinku pudotuspelit ja tää on vaan... 3 minuutin hetki. Tässä on jotain mätää. Onks tää oikeesti pudotuspelit? Ei oo todellista. Siinä se tuli se ultimaalinen paikka, mutta ei vaan mene. Mulla kyllä tuntuu siltä, että mä menin vahingossa johonkin divaripeliin, kun tää meni kerta... jatkoille. Ja sitten täällä on vaan 5 minuutin jatkoaika. Sitten täällä on ihan varmasti noissa rankkareissa joku semmonen kunnon ovela veivi siellä odottelemassa. Just semmonen niinku Jackass Short. Ohoho. Miten toi edes tehtiin? Mä en muista. Mä oon niin kussun näissä rankkareissa ihan kohta. Se tietää, mitä mä yritän. Mä odotin just tommos niinku kunnon semmos Jackass shottia, joka menee niinku silleen niinku aivan... Ei, miten nämä... Mä en oo näet paljon vedellyt, huomaa kyllä tästä, että mä en oo näet paljon vedellyt näitä rankkareita. Mutta on niin hidasta toi maalivahdin liikkuminen tossa. Siis, mä tiedän mitä tässä nyt pitäisi tehdä. Nyt se tulee. Nyt se tulee. Nää on liian jänniä nää rankkarit. Oikeesti, ei tuossa ole mitään järkiä näissä heittäytymisessä. Ei oo todellista. En mä tiedä, miten näissä pitäisi saada kiekko sisään. Snaipeilla vai? Okei. Okay. Sekin sai sit tolpan. Ei tässä on mitään järkeä. Mitä näissä pitäisi veivata? Siis mä en tiedä yhtään. Näköjään tällä äijällä on veivejä taskussaan. Oikeesti, tässä on vaikea tehdä maaleja tässä. Noin. Mutta se kierros oli kai vaihtunut. Tässä on niinku 6 kierrosta menty. Ihan niinku, ei mihinkään. Onks toi niinku silleen... Perhostyyli on vähän niinku... Vaikee heittää sille. Hehe. Ei menny, oho. Nythän se nähdään, että mikä peli tää oli. Mun mielestä tää oli ihan divarimatsi. Joo. No, mä pistän tän siihen 3. divarin koosteeseen. Tää nyt meni vähän kusitesti, mutta... Anti mennä sitten. Elikkä tää oli... Matka mestaruuteen osa. Onks tää nyt 18 vai 19 eka peli nyt sitten? Mun piti pelata niistä playoffeja. Hirveen rankkari voittu jostain kovasta äijästä. Ihme, että se löysikin niin nopeasti se vastustaja. Nonniin, tästä lähtee sitten jälkikommentaario. Jengi näytetään tässä, niin täällä on 3 uutta pelaajaa. Kaikki movembereita. Kamaleri, Ennis, Filip, Forsberg. Tuli kyllä paljon rukattua noita ketjuakin tossa. Mutta tämmöisillä uudistuksilla siis näihin 2 viimeiseen peliin tässä näin. Ja jälkikommentaarilla vielä saas nähdä, mitä tästä oikein tulee. Muuten tiimi kuitenkin ihan sama kuin siinä edellisessä.
pudotuspelivideoissa. Mutta sitten kun mennään tälle ensimmäiseen peliin, niin täältä tuli vastaan semmoinen kuin Jack Delfini. Sillä oli Victorville logo, Patrick Marleau parhaana kenttäpelaajana. Ja maalissa sillä oli Ben Bishop. Ihan jees tätsetä. Tää on kolmos divari, ketä sieltä voi tulla vastaan. No tämmösiä ei. Näettekö se mitä toi puolusti tossa äsken? Ja sit mä sorrun heti jäähylle siihen kärkeen. 4 minuuttia pelattu. Seuraavasta vaihdosta pääsee läpi. Mutta ei tehnyt. Uhu. Ja sitten alivoimalla paikka, mutta taas näkyy kuinka hyvin toi puolustaa tossa tilanteessa. Siitä joku random one-timer paikka. Ja tossa oli sitten tämän päivän järjettömän jäähy. Ja sitten seuraavasta vaihdosta pääskin käymään sitten niin, että niin vapaa one-timer paikka kuin vaan olla ja voi. Kyllä tosta pitikin mennä sisään. Oli kyllä niin vapaaksi jätetty. Niin kuin tossakin oli kyllä aika vapaa paikka, mutta eipäs mun kohdalla sitten mennytkään. Ja näin se pääsi johtoon. Ja ekan erän jälkeen johtikin siis tasaisesti statsit itse asiassa. Toinen erä alkaa tämmöisellä. Ootteko te ikinä miettinyt sitä tilannetta, kun tulee se tunne siitä, että yrittää ohjaa sitä syöttöä, mutta se menee väärälle äijälle. Tossa toi peitti taas tosi hyvin ton paikan. Ja mä pääsen läpi ja se taas puolustui se pois. Forsberg läpi, kattokaa mitä se tekee. Taas se meni L1:llä siihen noin. Ja mä pääsen V-varoista teitoon. Mä olin jo vähän miettinyt, että pitäis kannattaisi tehdä noin. Ja seuraavasta vaihdosta momentumin turvin tolppaan. Ja nyt on... Ei ollutkaan. Toi oli ihan käsittämätöntä, että tostakaan ei mennyt. Ei! Toista olisi ollut kyllä hyvä, jos olisi niin kuin normi kommentaari on selvinnyt. Siis, ootteko te nähneet tommosia? Toi oli käsittämättömintä, mitä tämän koko sarjan aikana olisi nähty noista paikoista. Ja sieltä se tulee. Ja näin. Yhä peli tasan 1-1 kahden erän jälkeen. Koitin mä sieltä jotain tulla vielä, mutta noi oli noi paikat, oli kyllä ihan järkyttäviä. Noahan toi tasaisen noi statsit siinä vielä kolmannen raalussa. Kun mä en tee, niin äijä snaippaa. Sinne se meni sitten. Ja seuraavasta vaihdosta melkeinpä momentumi iskee. Pahemman kerran. Mikäs tuokin maali sitten olikaan? 3-1, 12 minuuttia jäljellä tappiolla. Ja arvatkaas kuka saa highlightin. No, sen maalivahti. Kenen tuuri onkaan kääntynyt? Jos mä oon puhunut siitä aikaisemmissa episodeissa, on ollut tuuri, niin entäs nytten? Kun mä kierrän sieltä sen maalin ja teen kavennuksen. Onko vielä toivoa? Kenties. Mä olin koittanut sitä one-timeria tuosta aikaisemmin, mutta nyt vedin suoraan, kun en aiemmin toivonut. Sitten mä saan vielä toisen highlightin. En oo tehnyt paikoista. Tos näkyy niitä parhaita paikkoja. 3 minuuttia enää armon aikaa. Ja sieltä pamahtaa, mä vaan lämäilen tällä. Pitää kaivaa nyt niitä paikkoja. Ei näytä, että nyt on menevän sisään tai olis menossa sisään. Heittele vaan kiekkoa sieltä laidasta laitaan. Ja se pääsee taas hyökkää sieltä. Ei sillä ole mitään painetta tässä näin. Sehän johtaa maalilla ja sieltä se vähän kyllä meni leveeksi toi one-timer, mutta silti enää 1,5 minuuttia. Alle sen. Kohta minuutti. Nyquist. Siis, mitä tässä on enää tehtävissä? Ei nyt vaan näytä menevän. Kattokaa tuon äijän kärsivällisyyttä. Se piti kiekon. Ja sit vielä ottaa aikalisän siihen päälle. Kyllä tää, jos tähän joku kaatui, niin tää äijä oli kyllä tosi ovella. Ei mennyt tostakaan. Ja näin alle minuutti. Keskialueen aloitus. Kyllä mulla tuntui tossa vaiheessa, että kyllä ihan lyöty, mutta jostain se paikka vaan tuli. Miten mä aina jotenkin onnistunkin tossa. Toski olisi kyllä kiva, jos olisi nuori kommentaari on säilynyt 25 sekuntia jäljellä tasoihin. Ja tämän pelin momentum tuntien. Kessel. Ei tehnyt. Se puolustui taas ihan loistavasti sen. Ja näin enää 10 sekuntia. Vielä, ei. Koitin liian hienoa. Nonni. Jatko todottaa. Ei tuota keskialueelta mitään enää tehdä. 3-3 vastaan. Kattokaa nyt kuten, miten tasaisen noin statsit oli. Tasan laukaukset hyökkäysolle ajan ero 4 sekuntia. Mutta tää jatkoaika nyt oli tämmöstä.
Mut joo, ihan hurlum heitä, niinku päästä päätyy mentiin taas tietysti, ja paikkoja tuli niinku Kurri, joka menetti kiekon tossa. Ja avauksia keskeuden, enää minuutti jatkoaikaa jäljellä. Nyt kyllä Railla kyllä vähän huono menetys, mut poketusta tulee sieltä niin. Ja mihinköhän pelistä vois ratketa. Niin, siitä tuurista kun on puhe, se nyt kyllä omalla osalla kyllä vähän kääntyi tässä matsissa. Eli jatkoaikatappio. Ja olihan noin kyllä statsit aika tasaiset, olisi voinut kääntyä kummin vaan, mutta... siis kaiken järjen mukaan tähän ei sitten merkitty maalintekijää, koska se oli syöttö suoraan maaliin. Kyllä se yritti one-timeri, mutta kiekko halusi nähtävästi ohjautua johonkin ihan muualle kuin sen nelosen lapaan. Sen 3-1 johtomaalikin niin oli kyllä ihan omanlaisensa myöskin. Siitä niin mailaa maaliverkon läpi ja siellä se nähtävästi oli sitten. Mut näin. Kyllähän toi äijä oli aika ovella. Ja näin Darling on väsynyt. Kaivetaan nyt se maalivahti, mistä mä aikaisemmin puhuin. Sen korvaaja. Ihan jessiltä näyttää. Devan Dubnikin Movember, sinne niin. Vaihdetaan vielä Tampa siihen päälle. Oletteko te huomannut, että tuolla on tuo Lindholmi yhä Detroitin painolainnolla? Seuraava vastustaja oli tämmönen kuin Attacat 431. Se oli Frölunnan logo. Joukkueen nimi Eklanda. Ja siellä oli paras pelaaja Jamie Benn, kapteeni kortilla varustettuna. Täällä oli paljon parempi tiimi kuin sillä edellisellä vielä. Saas nähdä miten käy. Tässä kun tää peli aikaa, niin alkaa, niin toi oli vielä tuoreessa muistissa toi edellinen peli ja tuntui vähän semmoiselta, että nyt pitäisi niinku näyttää se kaapin paikka tää heti alkuun. Oi oi, mikä maali. Joo, varmaan mietitte tätä pelin kulmaa tossa, että mä aavistin mitä se on tekemässä, eikä se saanut mua kiinni ja joku Myersikin pääsi tätä vastaan läpi. Kyllä se kuvasti jotain, että ei tää ihan samantasoinen äijä ollut. Vielä Kurrikin sieltä pujottelee, ei tee vieläkään. Paikkoja on. Kammaleeri snaippi ohi siitä. Ja taas se Kurri tulee sieltä ja ei voinut enää erehtyä. Nyt se sitten tuli sieltä. Paikkoja oli vaikka millä mitalla. 2-0, 15 minuuttia pelattu. Ja niistä lukemista erätauolle myöskin. Kyllä kuitenkin tossa nyt näkyy noitten statsien kerro tossa vaiheessa. Entäs sitten Philip Forsberg? Oi ja Kurrille toinen. Lämäri syöttömaali pitkästä aikaa. Tää on sitä, tää on tän pelin suola, kun saa tehdä näitä hienoja maaleja. Toikin kimpos silleen niinku ihan siis, että äkkä ei varmaan tiennyt mikä siihen iski taas. Kyllä nyt oli taas eliittimaali kyseessä. No näin vaihteeksi. Vähän näitä rystyveivejä tässä videossa muutenkin. Ihan riittäviin niinku Koglianokin tässä niinku siis. Jos kuka niinku pääsee tässä pelissä läpi, niin kyllä se on Cogliano jotenkin vaan. Tossakin se kuitenkin kimpos siitä jalasta ja tossa se kimpos maailasta kammaleerin lapaan ja oisko taas, no niin. Tos kyllä oli tässä pelissä sitten taas tuuri sitten ihan perusmeiningeillä. Ja tämän pelin momentum tuntien, niin tästä kun Philip Forsberg pääsee seuraavaksi tulee, niin joo. Ainakin vakuutti tää Forsberg heti tässä. Eikö se oli Johnson joo? Eikö hetkinen? Onks Tyler Johnson ja Forsberg sama numero? Okei. Okay. Mut tossa niin oli noin tästä se taas semmonen perusreseminen ja 6-0 kolmanteen. Mut sit sattui kyllä puolustuksessa lapsussa ja äijä päästäkin kyllä ihan... Noista paikoista kyllä pitää tehdäkin, oli se kyllä niin räikeä puolustuspäivirhe. Ja sen jälkeen niin hetken aikaa tää äijä hallitsikin. Sit se otti kyllä jäähy ja taas joku pääs vaan polkee sieltä koko kentän läpi. Philip Forsberg. No, vuoroin vieras, kyllä sekin pääsi läpi täältä näin, mutta mä vähän harhautin siinä. Ja sitten taas Jartsa. Hattrick. Kyllä oli rystyveive tässä pelissä. Ja highlightti sitä ja antaa 22-vuotias Jartsa siinä pelaajakuvissa. Kivasti. 2 minuuttia enää pelin jäljellä. Ja mikäpä siinä parempaa. Jartsa oli 4. maali. Toi oli kyllä pelin kusisin, mutta... Kurri 4 maalia ja lopputulos 9-1. Näistä sai sentään sen verran ja... Tämmöttiin siis tänään tässä videossa. Jättäkää kommentteja, että mitä
teidän mielestä onnistui tämän jälkikommentaarion suhteen ja millaista tämä yleisfiilis oli sitten tämän jälkikommentaarion suhteen, mutta tämä kyllä tältä erää tähän ja jatketaan sen matkamestaruus osa 20 parissa. Siinä oli siis 19 jo, mutta kyllähän mä oon siis ennemmin ihan suoran gameplay-kommentaarion äijä, kun miettii näitä. Siinä voi olla ehkä vähän vähäpuheisempi, mutta siis kun miettii tätä prosessia, miten tämän teki, niin tässä kuluu enemmän aikaa siinä sen varsinaisen gameplayn editoimisessa, koska mun piti nyt katsoa tarkasti se koko hoito läpi sieltä, kun ei voinut katsoa niitä äänihyppyjä siellä. Mut sit taas tää jälkikommentaarion nauhoittaminen tässä, niin se nyt ei kyllä itsessään oo kovin vaikeeta. Mut se on nyt vähän niinku plus minus nolla, mutta kyllä mä ennemmin menen sille suoran kommentaarion linjalla. Mut joo, sitä täällä tähän. Tämä oli siis tässä ja myöhemmin jatkuu.